kind of just now in that patrol room, and just about to have lots of stuff. Okay. 37 metriä oikeelle, eli täs ei vitsi olla ylhäällä ketään. Ja sotii tuolla rakennuksessa. Joo, nyt hyppäs alas. Täs. Hyvä. Pistin clusterin tohon. Kuovi. Okei, ne on kaikki tuolla. Pestä pressi. Sulla olisi muuten varaa ostaa vaikka ja mitä. Kaksi ykkönen, tää on meidän peli, bro. Aha, se on varo sitä pressiä. Nice. Jee. Yeah. No okei. Okay. Oli jos tossa oli. Mä en näe. Ah, 5-1. Nice.